Heikkisen Tomi, 29 Vantaa. Ja tänään ollaan starttamassa Molli viikkoa jälleen kerran. Ja niin tultiin vaan testailemaan rumpuja. Okei. Sulla on joku oma virveli mukana, mikäs tää on? Tää on tämmönen semiharvinainen Tama Star Classic Bubinga Omnitune. Okei. Elikkä tässä on ilmeisesti idea ollut se, että pystyy virittämään kummankin kalvon tästä päällipuolelta ja erittäin napakka ja kova ääninen rekotin on. Okei, annapas meille siitä muutama isku sitä rumpua, että miltä se kuuluu. Joo, kyllä. Böly riittää. Kyllä. Mitäs haluaisitko kokeilla semmoista rumpua, joka on rakennettu tuhannesta jäätelötikusta? Ehdottomasti. Tämähän loistavan. Siis tää on niinku... Tää näyttää livenä vielä paremmalta kuin mitä se oli kuvissa. Mut tää ei oo vielä kuultu. On kyllä makee. Katotaas. Laitetaan. Eli vire on mitä on, mutta on meillä avaimet mukana, niin voidaan sitten justerata. Olisin jotenkin odottanut, että soundi olisi ollut niin kuin pehmeämpi ja jotenkin tavallaan, että ei ole ätäkkiä ihan niin paljon miltä nyt niin kuin tässä näin, mutta tällä niin kuin matalaa vireeseen, niin mä jotenkin sitä ennakkoa vähän niin kuin piirsin mielessä, että se voisi niin kuin mennä, mutta jännä kuulla miltä se soundaa niin kuin sitten, kun vaihdetaan vähän kalvoa ja viritetään enemmän. Kokeillaan vielä vähän eri kalvoa siihen. Kokeillaan. Tää runko on ihan sairaan makea. Niin, että se, että kun se yllättää, että se on kova ääninen. Niin joo. Se on mun mielestä kanttisoundi on niinku hyvä. Jos vertaa johonkin nyt vaikka niin tämän Gretzin sarjan omaa virveliä, niin on niin paljon niin selkeämpi ja kirkkaampi tuo kantti. Mutta siinä on tavallaan niin tiettyä muhkeutta myös lisää. Nyt kun siinä on niinku, tavallaan vähän korkeampi vire, niin rupeaa saamaan enemmän irti siitä tavallaan reboundia kaikkiin, niin tää on niinku, ja soundi on niinku aivan törkeä hyvä.
äärimmäisen herkkä. Et syttyy kyllä niinku saman tien. Jos tämmöstä soitinta ruvettais myymään, niin kärkkyisitkö ostohousut jalassa? No, tiedän sen, että tuolla on muutama kollega, jotka on rahamiehiä, niin mä varmaan huutokauppaan en osallistu, mutta täytyy ruveta kysymään, että paljonko niinku, että jos toisen samanlaisen saisi. Ostaisin kyllä ihan ehdottomasti. Okei. Toista samanlaista, eli jäätelötikulla, niin en rupee tekemään, ja nyt kun mä kerron minkälaista se oli tehdä, niin mä veikkaan, ettei niin hullua löydy, että lähtis tekemään toista, mutta noin menetelmät ja materiaalit, mitä mä tässä opin, niin tuun kyllä soveltamaan. Ehdottomasti kannattaa kyllä, jos se jäätelötikusta jostain muusta. Tää on ihan niinku, tää on ihan huikea vekoti. Kiitos. Mukava kuulla. Ja otetaanko vielä yksi maistinen tuolla paksulla kalvolla, onko se oikein läskivire? Joo. Tää on niinku jännä, mitä tossa on noin paljon energiaa, mutta on kuitenkin niinku kevyt. Niinku. Joo, tossa tuli paljon ohuempi kuin mitä mä suunnittelin. Joo. Toimii. Tää on se, mikä oli niinku semmonen ensimmäinen mielikuva siitä, että niinku 13-tuumainen runko ja niinku vähän syvempi kuin joku. Joo, se on vajaa 6. Niin tavallaan se, että jos niin kun pitäisi tavallaan valita semmonen niin sanottu side snare, jota niin kun soittaa nyt sitten jonkun hip-hop-biisi jollain keikalla, niin kun 13 puumaa ja vähän syvempi, niin se on niin kun se, mihin mä lähtisin itse niin kun kaupasta etsimään sitä. Ja just tommoista löysää kyllä, fättiä. Kyllä. Että niinku 13 on vielä liian iso pikkoloksa. Että sit mennään niinku 12 tai jopa 10 jotkut käyttää. Mutta silleen niinku tässä on kyllä tosi muhkea soundioita. Tietyn tyyppistä pankkumusaa. Joo. Menis kyllä niinku